No mutta oikein hyvää huomenta täältä jälleen kerran. Mulla on jätkättele ja taas kysyttävää. Mä tykkään vastata. No niin, hei. Jos aamupala, se olisi semmonen niinku taika-aamupala ja te saa sitten siihen leivän päälle laittaa yhden murheen elämässä, minkä te söisitte vähän niinku pois. Niin mikä se ois? Vitsi kun tolleen oikeesti voisi tehdä. Rimmas aika kivasti muuten. No, ei se turhaa ja cheeky fani. No niin, just näin. Aika abstrakti kyllä mun mielestä. Et mikä olisi se? Kyllä, joo. Eikö abstraktio joku niinku, liittyy jotenkin johonkin niinku, talojen suunnitteluun? Abstrakti taide. Siis se on niinku abstrakti, että se on niinku silleen, sä et pysty niinku... Se on niinku... No te tiedätte, se laittakaa pauselle ja miettikää. Joo, ei tarvii vielä laittaa pauselle. Ei vielä pauselle, Okei. Mulla on kyllä vastaus. Oliko selkeä niinku... Oliko heti testi? Mulla oli, mä tiedän, minkä mä halusin syödä pois maailmasta. Okei. Tää on selkeä. Onks teillä selkeä? Oh. Noniin. No ehkä sitten tässä kohtaa se opettaja voi painaa pauselle ja käydään kohta vastaukset läpi, mutta miettikää ennen sitä siellä luokassa. Joo. 3, 2, 1, pause. Tervetuloa pauselta takas. Onko se unpaused? Unpaused. Lähdetään suhiksesta. No jos mä ymmärsin tämän kysymyksen oikein, niin mä haluan leivän päälle laittaa tämmöisen ajan kulumisen. Oho. Ja sitten mä syön sen pois, niin aika pysähtyy. Oho. Haluaisin, mulla on niinku aikaa. Mulla on aikaa. Mä voin tehdä kaikkia asioita. Mä en koskaan myöhästy. Oho. Koska mä aina niinku Nyt tavallaan laittaa pauselle. Onko nyt on insinöörin vastaus? Vitsi olisi muuten siistiä, että aikaa pystyisi niinku nopeuttaa ja hidastaa sitä mukaan, että jos sä oot tekemässä jotain tosi kivaa, niin sitten sä voit hidastaa aikaa. Ja sitten taas jos on joku tylsä ajankohta, niin sitten voisi nopeuttaa. Eikö se ole aika kiva? Se olisi kyllä kiva. Joo, aika hyvä vastaus. Mä laittaisin rahan ja nimenomaan, kun tässä puhuttiin huolista, niin rahahuolit. Ne mä söisin pois ja siis aamupala, minkä päällä mä söisin, niin suolakurkut, ohut ruisleipä käytettynä airfryerissa ja kaakao. Oho. Maitoon tehtynä, ei veteen. Niin se on mun rahahuolet ihmisiltä pois. Niin. Eli sä laitat sen 100 euron setelin siihen leivän Syö päälle sen, ja syöt sen. Just niin. No niin. Mä laitoin ton kiusaamisen. Et mun mielestä maailmasta voisi kiusaamisen niin kuin syödä vaan pois. Ja maailmassa paljon kivempi paikka. Minkälaisen leivän päällä tai minkälaisen aamupalana sä näkisit tuon? Taas kaviaari. Musta kaviaari, koska kiusaaminen on niin mustaa, niin sit se on musta kaviaari. Erittäin hyvä spekulaatio. No miettikää siellä luokassa, että mikä teidän mielestä oli näistä kaikista mieleisin vastaus ja minkälaisia vastauksia siellä itsellenne tuli. Ja muistakaa hei, katsoa muutkin aamuavaukset ja ennen kaikkea syödä aamupalaa. Se kannattaa, jaksaa päivän paremmin. Nähdään taas. Moro. Bye bye. Ja muistakaa myös, Mannerheimin lastensuojeluliiton nuorten netti ja lasten ja nuorten puhelin numerossa 116 111 tarjoaa maksutonta, anonyymiä tukea ja keskusteluapua alle 25-vuotiaalle. Puhelin ja chatti päivystää maanantaista perjantaihin kello 14-20 ja lauantaisin ja sunnuntaisiin kello 17-20. Ja muistakaa, että hei, 12-20-vuotiaille tarkoitettu tukilinja samassa numerossa, niin sekin päivystää aina 20-24.